No niin, kello on laitettu tulille ja tästä nyt sitten näkyy ensinnäkin se on kello. Näkyy kellon aika. Ja oletus on, että tuo on pimeänä toi näyttö ja 15 sekuntia muistaakseni on mulla se viive, kun se pimenee, tuon viiveen voi säätää. Ja halutessaan voi säätää sitten siihen sellaisen piirteen, että rannetta kääntämällä tuo näyttö tulee kellonäyttö siihen uudestaan näkyviin. Ja täällä on sitten nämä apsit ja tämä toimii kyllä varsin herkästi. Eli täältä nähdään nyt minkälaisia juttuja täällä on ja tuosta sitten takas kellotaulu. Kellotaulu ulkoasua voi vaihtaa, että jos mennään tuonne asetuksiin ja kelloon, kellon tyyppi, niin täältä nyt sitten voidaan vaikka ottaa vaikka tollanen kello ja noin. Nyt meillä on sitten käytössä tuon näköinen kello. Täällä on sitten ihan kivoja piirteitä, jos lähdetään tuolta liikkeelle. Ihan tää scrollaa näköjään läpi nää, että mikä näistä nyt mahtaisi oletusarvosti ensimmäisenä olla. Siellä on askelmittari, johon kun on syötetty noin perustiedot, niin näyttää askeleiden määrää, kuljettua matkaa. Siellä on unenlaadun valvonta, eli mittaa unenlaatua siihen perustuu, että kuinka paljon käsi liikkuu. Eli ranteessa on tämä kello ja se näyttää aamulla sitten tuon kauanko on oltu paikallaan ja sitten arvioi, että oliko se unilaadukasta vai ei. Sitten siellä on sykkeen mittaus, sitten siellä on tuommoinen muistutin, jonne voi, tänne voi sitten määrittää ajan, jonka jää, jos vaikka 30 minuuttia on istunut paikallaan, niin tämä sitten muistuttaa, että jalottelepa välillä. Sitten siellä on tuo Siri, eli tuo kännykän ääniohjaus, siis iPhonein kanssa tämä on Bluetoothin kanssa paritettu, niin tämä sitten juttelee tuon iPhonein kanssa. Siellä on nauhuri, sitten siellä on tuo käyttöliittymän ulkoasu, sitä voi kustomoida tuosta, eli se on kaksi eri vaihtoehtoa. Sitten siellä on, no tuosta Quick Response, tämä muistaakseni, tämä on tämä QPR-mahdollisuus, tuota en ole itse asiassa testannut, että mitä tuo käytännössä tällä kännykällä nyt sitten tarkoittaa. Sitten siellä on sekuntikello, laskin, asetuksista voidaan käydä vaihtaa Bluetoothin asetuksia, kellon asetukset, ääniasetukset, äänen voimakkuus, näytön kirkkaus muistaakseni oli tuolla, kyllä. Sitten tämä timeoutti, että milloin menee automaattisesti pimeäksi. Sitten siellä on tuo, että montako apsia näkyy kerralla näytöllä. Mulla näyttää olevan 4 tällä hetkellä. Sitten siellä on näitä liiketunnistukseen liittyviä piirteitä. No siinä nyt näkyy hyvin nämä notifikaatiot. Tuosta mun voi joko hylätä tai katsoa. Ja nyt nähdään esimerkiksi, että Instagramissa on tykätty mun jostain kuvasta ja Stravassa on saanut peukutusta aamulenkista ja Gmailin osalta toi kolmas, niin on kertoo, että on sähköpostia tullut. Ja tästähän näkee sen niin kuin lyhyen tiedon. Täällä on näköjään Elisa mainostaa ihanaa naistenpäivää ja suosikkikirjoja JNE. Sitten tuosta Stravasta nähdään, että on peukutettu ja sitten Instagramista nähdään, että joku taho piti jostakin mun kuvasta. Sitten silloin noi International, olisiko ne kieliasetukset sitten, muun muassa kieliasetukset ja sitten silloin ne appsit ja sitten voi resetoida ton kello. Sitten jos jatketaan, sitten on toi sydämen sykkeen jatkuva mittaus, että mä voin sitten vaikka juoksulenkillä tai pyörälenkillä katsoa koko ajan, että mitä se syke on. Sitten siellä on puhelinluettelo ihan normaaliin tapaan. Tää on iPhonein kanssa synkannut, että mä oon iPhoneista saanut puhelinnumerot tänne ja mähän voi tästä sitten myös lähteä soittamaan. Et voin iPhonea käyttää etänä tämän avulla. Sitten siellä on erikseen tuo soittotyökalu, joka on ihan tämmöinen numeronäppäimistö, josta voin perinteisellä tavalla lähteä soittelemaan. Sitten mä näen soitetut ja vastaanotetut puhelut tuolta. Tuo viestitoiminto ei toimi nyt sitten iPhonein kanssa.
Toki muuten saan tiedon viesteistä, jos niitä on tullut, mutta tuo niin kun no, iOS Messengeri ei niin kun pelaa ainakaan tällä hetkellä. Sitten siellä on nämä notifikaatiot, mä voin katsoa sitä historiaa ja tarvittaessa tyhjentää tämän. Sitten tuota nyt en ole testannut, että etsi kännykkä. Tämä on niin kun tämä mahdollistaa nyt sitten myös sen. Sitten siellä on herätyskello, kalenteri, sitten on Bluetoothin kautta mahdollisuus musiikkia pyörittää. Ja sitten mikä on ihan hauska piirre on tämä kamera, että mä voin videokuvaa ja kameraa niin kun etäkäyttää, siis kännykän kameraa etäkäyttää tämän rannekellon avulla. Sitten siellä on se Bluetooth-yhteyden asetukset ja sitten on vielä, sieltä mä näen, että se on nyt mun iPhonein kanssa yhteydessä. Sitten siellä on tiedostonhallinta, josta en ole ihan varma, että kuinka tuo nyt sitten kännykän kanssa pelaa. En ole sitä testannut. Siinäpä oli ne. Ja tosiaan kello siinä. Ja nyt kun puolen vuorokauden verran on tätä käyttänyt, niin ensi vaikutelma puolen vuorokauden perusteella on kyllä se, että kello on varsin laadukkaan oloinen, laadukasta viimeistelyä. Ja jos ajatellaan se hinta Gearbestistä tilattuna 50 euroa, niin kyllä koen saaneeni rahalle hyvän vastineen. Eipä minulla muuta. Jatkan älykellon testaamista.